Palveluitte eettinen ja vastuullinen kehittäminen on tosi lähellä mun omaa sydäntäni. Totta kai kaikessa liiketoiminnassa ja toiminnassa vastuullisuudella on suuri rooli, mutta erityisesti kun puhutaan digitaalisista palveluista, mun perusajatus on se, että me kerätään järjettömiä määriä dataa meidän asiakkaiden toiminnasta ja pyritään analysoimaan, miten meidän asiakkaat käyttäytyy. Ja tätä dataa pyritään hyödyntämään tuottaaksemme parempia palveluita, myydäksemme enemmän, tuottaaksemme laadukkaampia palveluita, nopeammin palveluita tai mitä ikinä me halutaankaan tehdä. Totta kai tyypillisesti yritysten perusajatus on se, että me halutaan tuottaa hyvää. Mutta on tosi helppoa lähteä valuun pikkuhiljaa aidan väärälle puolelle siinä, että onko meidän toiminta, se mitä me sillä asiakkaan datalla tehdään, itse asiassa vaan pelkästään se asiakkaan eduksi ja hyödyksi, vai alkaako meillä pikkuhiljaa ikään kuin hiipiin se oman liiketoiminnan maksimoinnin peikko sinne taustalla. Mä käytän tyypillisesti sellaista nelikenttää, missä mä toisaalta puhun niin kuin laillisuudesta ja meidän omasta liiketoimintahyödystä, ja sitten taas toisaalta asiakasarvosta ja toiminnan eettisyydestä kautta vastuullisuudesta. Ja nämä neljä aspektia on oikeastaan ne asiat, mitä jokaisen johtajan pitäisi omassa toiminnassaan digitaalisten palveluiden kehittämisen ja datan keruun yhteydessä miettiä tosi paljon. Ja tämä ei ole pelkästään se, että organisaatiolle laadittaisiin eettisten mallien ohjekirja, vaan eettinen toiminta lähtee aina johtamisesta ja johtamiskulttuurista ja siitä, millä tavalla ja minkälaista esimerkkiä näytetään koko organisaatio edessä. Mä mielellään tuun keskustelemaan näistä asioista lisää teidän kanssa.